niin ystävä Häri. Apua. Tänään mun haaste on syödä mahdollisimman monta SMX-karkkia. Millä ne siihen pysyy? Pikku hetki. Eli syö mahdollisimman monta SMX-karkkia. Tai siis ei syö, mutta laittaa apua suuhun. Ja niin. Sitten mun pitää sanoa SMX on paras siinä samalla. Ja hetkinen. No niin. Ja sitten sanon monta kun mä oon syönyt, koska ne muistan kyllä. Ja minä laitan lapuun. Ja sitten mä sanon monta kun olen syönyt. Apua. Help. Tällainen SMX-karkit on. Mä kyllä ihan hulluna tykkään niistä. Yksi lähti. SMX on paras. SMX on paras. SMX on paras. SMX on... Ota. Mä näin kuinka monta mulla on täällä. No. SMX on paras. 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 Haluaisin sanoa, että laittakaa kommentteihin oma haaste, minkä mä voisin tehdä. Moikka!